Oppitunti 1. Uusien mahdollisuuksien omaksuminen. Olen innoissani tulevista uusista mahdollisuuksista. On aina jännittävää tutkia uusia polkuja, eikö olekin? Ehdottomasti. Mutta entä jos asiat menevät pieleen prosessissa? Se on pätevä huolenaihe. Riskit voivat olla pelottavia. En kuitenkaan halua vaarantaa nykyistä asemaani. Ymmärrän! On välttämätöntä punnita hyvät ja huonot puolet huolellisesti. Oletko koskaan kohdannut tällaista dilemmaa? Kyllä. Harkitsin kerran työpaikan vaihtoa ja huolestuin epävarmuudesta. Miten hoidit sen? Tein luettelon mahdollisista eduista ja haitoista. Kuulostaa käytännölliseltä, sen on täytynyt selventää ajatuksiasi. Se todella teki. Tajusin, että kasvu johtuu usein epämukavuudesta. Niin totta. Parhaat kokemukset voivat syntyä astumalla ulos mukavuusalueeltamme. Nimenomaan. Ja vaikka asiat eivät suju suunnitellusti, opimme arvokkaita oppeja. Se on positiivinen tapa tarkastella asiaa. Jokainen takaisku voi toimia ponnahduskivenä tulevalle menestykselle. Arvostan näkökulmaasi. Se auttaa lievittämään joitain pelkojani. Muista, että on hyvä olla varovainen, mutta älä anna pelon pidätellä sinua. Otan sen sydämeen. Mitä vaiheita ehdotat päätöksen tekemiseksi? Tutkimus on ratkaisevan tärkeää. Kerää tietoa uudesta mahdollisuudesta. Siinä on järkeä. Tieto lisää itseluottamustani. Yritä myös verkostoitua ihmisten kanssa, joilla on kokemusta tällä alalla. Hieno idea. Muilta oppiminen voi antaa arvokkaita oivalluksia. Viime kädessä luota vaistoihisi. Ne ohjaavat meitä usein hyvin. Kiitos kannustuksesta. Tunnen olevani valmiimpi omaksumaan muutoksen. Tässä on uusia seikkailuja ja niiden tuomaa kasvua. Kippis sille. Vastatkaamme edessä oleviin haasteisiin luottavaisin mielin. Oppitunti 2. Tiimiyhteistyö. Meille on tärkeää tehdä yhteistyötä tehdäksemme siitä paremman. Olen täysin samaa mieltä. Yhteistyö voi johtaa upeisiin tuloksiin. Olen iloinen kuullessani sen. Tiimityö lisää luovuutta. Ehdottomasti. 2 päätä on usein parempi kuin 1. Onko sinulla ehdotuksia siitä, miten voimme parantaa ideoitamme? Kyllä. Ehkä meidän pitäisi järjestää aivoriihi. Kuulostaa täydelliseltä. Vapaa-ajatusten virtaus voi herättää innovaatioita. Nimenomaan. Meidän pitäisi luoda turvallinen tila ideoiden jakamiseen tuomitsematta. Valmistelen joitain kehotuksia saadaksemme luovien mehumme virtaamaan. Ihanaa. Se kannustaa kaikkia osallistumaan. Ota rohkeasti yhteyttä tiimiin heidän panoksensa saamiseksi. Minä teen. Mitä monipuolisemmat ideamme ovat, sitä vahvempi projektimme on. Nimenomaan. Eri näkökulmat voivat paljastaa mahdollisuuksia, joita saatamme hukata. Olen innoissani nähdessäni, mitä kaikki tuovat pöytään. Aikataulutaanpa aivoriihi ensi viikolle. Kuulostaa mahtavalta. Lähetän kalenterikutsun.
Täydellinen. Uskon, että tämä lisää myös joukkueemme moraalia. Kyllä. Kaikkien sitoutuminen auttaa heitä tuntemaan itsensä arvostetuiksi ja osallisiksi. Se vahvistaa myös siteitämme kollegoina. Yhteistyö edistää positiivista työympäristöä. Tässä on tarkoitus luoda onnistunut projekti yhdessä. Oppitunti 3. Kaupungissa liikkuminen. Tämän kartan mukaan meidän on jatkettava suoraa kävelyä vielä 3 korttelia. Se kuulostaa tarpeeksi yksinkertaiselta. Oletko varma, että menemme oikeaan suuntaan? Kyllä. 3 korttelin jälkeen näet rautatieaseman vasemmalla. Täydellinen! Olen innoissani päästä tutustumaan kaupunkiin junalla. Junat tarjoavat niin kätevän tavan liikkua, eikö niin? Ehdottomasti. Lisäksi se on erinomainen tilaisuus nähdä nähtävyyksiä. Rakastan junilla ajamista. Näkymät ikkunoista voivat olla upeat. Kyllä, se tuntuu pieniseikkailulta joka kerta. Oletko käynyt monissa junissa muissa kaupungeissa? Minulla on. Jokaisella kaupungilla on ainutlaatuinen junajärjestelmä ja kokemus. Se on mielenkiintoista. Odotan innolla niiden vertailua. Kuvittele vain tarinoita, joita meillä on tämän matkan jälkeen. Tarinoista puheen ollen, tiesitkö tämän rautatieaseman historian? En ole vielä tutkinut sitä, mutta haluaisin oppia lisää. Monilla rautatieasemilla on kiehtova historia, joka liittyy kaupunkien kehitykseen. Nautin siitä, kuinka historia on kudottu jokapäiväiseen elämäämme tällaisissa paikoissa. Kyllä, se tarjoaa syvän yhteyden menneisyyteen. Ja nyt olemme osa sitä historiaa, ajamalla junilla. Nimenomaan! Jokainen matka edistää tätä jatkuvaa tarinaa. En malta odottaa, että pääsen kyytiin ja aloittamaan seuraavan seikkailumme. Tässä on tarkoitus löytää uusia paikkoja ja kokemuksia yhdessä. Oppitunti 4. Historiamme löytäminen. Tiesitkö, että tuhansia vuosia sitten alkuperäiskansat leiriytyivät Vermilion järvien rannalle? Joo, luin siitä. On kiehtovaa miettiä heidän yhteyttään tähän maahan. Rantlevuoren tuulen pyyhkäisemän huipun alla niiden on täytynyt tuntua niin pieniltä, mutta voimakkailta. Ehdottomasti. Maisema on henkeäs alpaava. Sen on täytynyt olla heille upea näky. Voin vain kuvitella, kuinka he sopeutuivat järvien vaihtuviin vuodenaikoihin. Ehdottomasti. Eläminen sopusoinnussa luonnon kanssa vaatii suurta taitoa ja tietoa. Mitkä heidän kulttuurinsa näkökohdat ovat mielestäsi mielenkiintoisimpia? Minua kiehtovat erityisesti heidän tarinankerronnan perinteet. Suullinen historia on niin rikas tapa säilyttää kulttuuri. Olen samaa mieltä. Heidän tarinansa yhdistävät sukupolvet ja pitävät historiansa elossa. Ja yhteys luontoon näkyy monissa näistä tarinoista. Kyllä, luonnolla oli ratkaiseva rooli heidän jokapäiväisessä elämässään metsästyksestä hengellisiin uskomuksiin. Ihailen myös sitä, kuinka he kunnioittivat maata. Kestävyys oli avain heidän elämäntapaansa. Ympäristön kunnioittaminen on asia, jonka meidän kaikkien pitäisi oppia omaksumaan tänään. Ehdottomasti. Se on elintärkeää planeettamme säilyttämiseksi tuleville sukupolville.
Minua inspiroi heidän joustavuutensa ja kekseliäisyytensä. Minäkin. Meidän pitäisi pyrkiä kunnioittamaan ja oppimaan heidän perintöään. Tässä on arvostettava historiaa, joka muokkaa nykyhetkemme. Oppitunti 5. Makean hampaan kulttuuri. Yksi suosikkikekseistäni on oltava suklaalastu. Suklaakeksit ovat klassikoita. Pohjoisamerikkalaiset tunnetaan makeasta hampaastaan. Ehdottomasti. Tämä tarkoittaa, että he nauttivat sokerisista herkuista enemmän kuin mitään. Kyllä. On kiehtovaa, kuinka jälkiruoilla on merkittävä rooli juhlissa ja mukavuudessa. Monimuotoisuudesta puheen ollen, onko sinulla tiettyä evästettä, josta nautit suklaalastun lisäksi? Rakastan kaurahiutaleita rusinakeksejä. He tuntevat olonsa sydämellisiksi ja terveellisiksi. Kaurapuuron rusina lisää ripauksen hienostuneisuutta keksimaailmaan. Todellakin. Se on kuin söisi evästeen ja välipalan samanaikaisesti. Oletko koskaan kokeillut tehdä niitä kotona? Minulla on. Leivontakeksien tuoksu täyttää koko talon. Se on yksi parhaista tuoksuista. Se tuo mieleen mukavia muistoja. Ehdottomasti. Evästeet ovat usein sidoksissa perheen perinteisiin ja kokoontumisiin. Mitä muita keksejä luulet pohjoisamerikkalaisten rakastavan? He näyttävät nauttivan myös maapähkinävoikekseistä. Heillä on niin ainutlaatuinen maku. Kyllä, älkäämme unohtako snickerdoodleja. Nuo kanelisokerit ovat vastustamattomia. Snickerdoodles ovat ihastuttavia. Rakastan niiden pureskeltavaa rakennetta. Uskon, että keksit voivat piristää kenen tahansa päivää, etkö ole samaa mieltä? Ehdottomasti. Ne voivat muuttaa tylsästä iltapäivästä iloiseksi. Pitäisikö meidän yrittää leipoa keksejä yhdessä pian? Kuulostaa hauskalta suunnitelmalta. Olen aina valmis leivontaseikkailuun. Tässä on tarkoitus luoda makeita muistoja evästeiden päällä. Oppitunti 6. Aamiaispanteri. Hyvää huomenta. Toivon, että sinulla on toistaiseksi ihana päivä. Hyvää huomenta sinullekin. Minä todellakin olen. Oletko syönyt aamiaista? Ei oikeastaan vielä. Toivoin, että voisit valistaa minua aamiaisvaihtoehdoista, joita he tarjoavat täällä. Tietysti. Tämä paikka on kuuluisa pörröisistä pannukakkuistaan. Sinun pitäisi ehdottomasti kokeilla niitä. Pannukakut kuulostavat ihanalta. Tarjoavatko he mitään täytteitä noille pannukakkuille? Kyllä. Heillä on tuoreita hedelmiä, vaahterasiirappia ja jopa kermavaahtoa, jos tunnet olosi hemmottelevaksi. Kermavaahto kuulostaa houkuttelevalta. Entä suolaiset vaihtoehdot? Heillä on upea avokadopahtoleipä, jonka päällä on haudutettuja munia. Se on suosittu valinta täällä. Avokadopahtoleipä on todella trendikäs. Tuleeko sillä mitään puolia? Kyllä, se sisältää tyypillisesti pienen salaatin tai paahdettuja tomaatteja kyljessä. Kuulostaa täydelliseltä yhdistelmältä. Onko suosituksia juomalle? Heidän vastapuristettu appelsiinimehu on yksinkertaisesti upea. Sinun pitäisi kokeilla sitä. Rakastan appelsiinimehua. Se sopisi täydellisesti joko pannukakkujen tai paahtoleivän kanssa. Ehdottomasti. Ja jos pidät kahvista, heidän cappuccinonsa on ihanan kermainen.
Kuulostaa kovalta päätökseltä, ehkä minun pitäisi tilata molemmat aamiaistuotteet. Miksi ei? On aina hyvä hemmotella itseään runsaalla aamiaisella. Olen varmasti samaa mieltä. Mikä ihana tapa aloittaa päivä. Todellakin. Hyvä ruoka voi todella asettaa sävyn ihanalle aamulle. No, olen valmis tilaamaan. Kiitos erinomaisista ehdotuksista. Olet erittäin tervetullut. Toivottavasti nautit ateriastasi yhtä paljon kuin minä. En malta odottaa. Tässä on herkullinen aamiaiskokemus. Oppitunti 7. Nostalgiset turnaukset. Muistatko 90-luvun puolivälin amatööriturnausten ympärillä tapahtuneen pöhinän? Ehdottomasti. Energia oli tuntuvaa etenkin noiden mestaruuspelien aikana. Muistan jännityksen vuoden 1994 finaaliin. Tuntui kuin kaikki katsovat. Joo, jännitys oli jännittävää. Altavastaajilla oli kaikki penkkiensä reunalla. Luulin, että vuoden 1995 turnaus oli vielä parempi. Oli niin paljon odottamattomia käänteitä. Todellakin. Näetkö sen viime hetken kuvan, joka muutti kaiken? Se oli legendaarinen. Se hetki oli ikoninen. Pelaajista tuli välittömiä sankareita sinä päivänä. Entä kehittyneet kilpailut? He lisäsivät niin paljon draamaa. Ai niin! Fanit laulaisivat ja kannustavat niin intohimoisesti. Se oli aikamoinen spektaakkeli. Muistan vieläkin juhlaparaatit. Näitä urheilijoita kohdeltiin kuin rock-tähtiä. Oli kiehtovaa nähdä heidän siirtyvän amatööreistä ammattilaisiksi. Totta! Monilla heistä oli uskomaton ura. Turnaukset olivat ponnahduskivi niin monille pyrkiville urheilijoille. Kyllä, ja he innoittivat koko sukupolven urheiluharrastajia, eikö niin? Mitenköhän tämän päivän turnaukset muistetaan tulevaisuudessa? Toivottavasti ne ovat yhtä vaikuttavia kuin 1990-luvulta. Kun niin paljon lahjakkuuksia syntyy, tulevaisuus näyttää todellakin valoisalta. Oppitunti 8. Vaellusseikkailu. On hienoa nähdä sinut taas, kaiken tämän ajan jälkeen. Todellakin, se on ollut ikää. Kaipaan vaellusmatkojamme. Minusta tuntuu samalla tavalla. Milloin lähdemme seuraavalle seikkailulle? Entä jos tapaisimme 9 aamulla? Kuulostaa erinomaiselta. Se antaa meille tarpeeksi aikaa nauttia päivästä. Täydellinen! Muistatko muuten, kun viimeksi vaelsimme Green Mountainia ylös? Miten voisin unohtaa? Melkein hukkasin kenkäni siihen mutaiseen lätäköön. Se oli hilpeää. Nauran vieläkin aina, kun ajattelen sitä. En ollut silloin niin huvittunut, mutta nyt se on hieno muisto. Vältäkäämme tällä kertaa mutaisia alueita. Hyväksytty. Ehkä voisimme tuoda kävelysauvat paremman vakauden saavuttamiseksi. Erinomainen idea. Ne auttavat meitä varmasti navigoimaan hankalilla poluilla. Mitä välipaloja meidän pitäisi pakata vaellukselle? Ehdotan trail-sekoitusta ja hedelmiä. Älä unohda suklaata. Miten voisin unohtaa sen?
Suklaa on välttämätöntä vaellukselle. Olemmeko valmiita jälleen kiipeämisen haasteeseen? Ehdottomasti. Olen innoissani voidessani valloittaa nämä polut. Luulen, että meidän on venytettävä ennen kuin aloitamme. Ehdottomasti. Emme halua vetää lihaksia. Ehkä voisin osoittaa joitain venytyksiä. Haluaisin sitä. Olet aina ollut joustavampi. Kyse on käytännöstä. Johdan innostuneesti. Arvostan itseluottamustasi. Tämä vaellus tulee olemaan räjähdysmäinen. Se varmasti tulee. Seikkailu odottaa meitä ulkona. En malta odottaa lauantaihin asti. Vuoret kutsuvat ja meidän on mentävä. Oppitunti 9. Rauhallinen matka. On ihanaa rentoutua niin rauhallisessa paikassa, eikö olekin? Todellakin. Uskon, että stressitön matka on välttämätön tyydyttävän kokemuksen kannalta. En voisi olla enempää samaa mieltä. Matkustamisen ilon löytäminen voi parantaa huomattavasti näkökulmaa. Nimenomaan. Mikä on mielestäsi avain stressittömään matkaan? Mielestäni hyvä suunnittelu on elintärkeää. Tieto siitä, mitä odottaa, voi helpottaa monia huolia. Se on totta. On kuitenkin jätettävä tilaa myös spontaanisuudelle, etkö ole samaa mieltä? Ehdottomasti. Odottamattomat seikkailut johtavat usein parhaisiin tarinoihin. Kyllä. Kuvittele, että törmäät ravintolaan piilotettuun helmiin tutkiessasi. Tai löydä salainen ranta, jota ei ole missään matkaoppaassa. Nyt. Se olisi ihastuttava yllätys. Meidän pitäisi tehdä sopimus spontaanisuuden omaksumiseksi. Olen täysin samaa mieltä siitä. Tehdään tästä matkasta unohtumaton. Ihanaa. Mitä määränpäätä harkitsemme tässä seikkailussa? Entä luonnonkaunis rannikkokaupunki? Meri tuo aina rauhaa. Kuulostaa täydelliseltä. Raikas ilma, kauniit näkymät ja herkulliset merenelävät odottavat meitä. Ja ehkä voimme nauttia joistakin rantatoiminnoista, kuten melonnasta. Kyllä, ja meidän on ajoitettava auringonlaskupiknik myös rannalle. Mikään ei voita auringonlaskun kauneutta meren rannalla. Kuulostaa idylliseltä. Voin jo tuntea ilon tämän seikkailun suunnittelusta. Minäkin. Varmistetaan, että jokainen hetki on täynnä naurua ja hauskaa. Todellakin. Tässä on stressitön matkamme eteenpäin. Kippi sille! Tehdään jokainen askel tärkeäksi. Oppitunti 10. Retkeilysuunnitelmat. Se on upea päivä retkeilyyn, eikö olekin? Todellakin. En malta odottaa, että pääsen takaisin siihen. Mihin aikaan meidän pitäisi tavata? Entä jos tapaisimme 9? Näin voimme hyödyntää päivän parhaalla mahdollisella tavalla. Kuulostaa hyvältä. Pitäisikö meidän tuoda mitään vaellukselle? Kyllä, meidän pitäisi pakata välipaloja. Vaellus polttaa paljon energiaa. Hieno idea. Millaisia välipaloja pidät parempana? Ehdotan, että tuomme jotain trail-sekoitusta ja granolapatukoita. Niitä on helppo kuljettaa. Täydellinen! Tuon myös tuoreita hedelmiä. Mikään ei ole kuin omena polulla.
Ehdottomasti. Tuoreet hedelmät lisäävät mukavan kosketuksen. Entä vesi? Emme saa unohtaa vettä. Hydratoituminen on välttämätöntä etenkin vaelluksen aikana. Tuon ison pullon jokaiselle meistä. Parempi turvassa kuin pahoillani. Nimenomaan! Pitäisikö meidän harkita myös ensiapupakkausta varmuuden vuoksi? Erinomainen ajatus. Pieni pakkaus riittää. On parempi olla valmis mihin tahansa. Olen samaa mieltä. Entä aurinkovoide? Emme voi unohtaa aurinkosuojaa. Oikeassa olet. Varmistan, että pakkaan osan. Emme halua päätyä auringon poltetuksi. Tästä on tulossa jännittävä seikkailu, en malta odottaa, että pääsen polulle. Minäkin. Tehdään siitä ikimuistoinen päivä luonnossa. Oppitunti 11. Mielekkäiden matkamuistojen etsiminen. Nämä markkinat ovat aivan ihastuttavia, eikö olekin? Todellakin. Rakastan sitä, kuinka jokaisella kioskilla on oma viehätyksensä. Olen päättänyt löytää matkamuiston, joka kertoo tarinan. Se on fantastinen tavoite. Jokaisella esineellä pitäisi olla tarina sen takana. Kyllä, ehkä käsin tehty kaulakoru. Kaulakoru voisi olla kaunis. Mitä tarinaa se kertoisi? Ehkä se symboloi ystävyyttä tai seikkailua. Tai se voi edustaa paikallista kulttuuria. Se olisi ihanaa. Nimenomaan. Uskon, että matkamuiston pitäisi yhdistää meidät paikkaan, jossa vierailemme. Hyväksytty. Jatkakaamme etsimistä. Olen varma, että löydät täydellisen kappaleen. Kiitos kannustuksesta. Entä perinteinen keramiikkakappale? Keramiikka voi olla historiallisesti rikas. Jokaisella mallilla on usein ainutlaatuinen merkitys. Se on totta. On kiehtovaa, kuinka taide voi kertoa tarinoita suunnittelun kautta. Ehkä taiteilijalla on tarina kerrottavanaan työstään. Haluaisin kuulla tuon tarinan. Se tuo kappaleeseen niin paljon arvoa. Entä tämä värikäs kuvakudos? Se näyttää kiehtovalta. Tuo on upeaa. Se näyttää kuvaavan paikallista legendaa. Tarinat taiteen kautta todella parantavat matkakokemusta, eikö niin? Ehdottomasti. Se saa meidät tuntemaan yhteyden kulttuuriin. Mielestäni olemme oikealla tiellä. Täydellinen matkamuisto on siellä. Tunnen sen luissani. Seikkailu odottaa meitä tutkiessamme. Kyllä. Jatkakaamme pyrkimyksiämme avoimilla sydämillä ja uteliailla mielillä. Yhdessä olen varma, että löydämme jotain todella erityistä. Oppitunti 12. Matkatarinat. On aina kiehtovaa kuulla matkakokemuksista. Missä kaupungeissa olet käynyt? Olen tutustunut New Yorkiin, Chicagoon ja Lontooseen. Jokaisella kaupungilla on ainutlaatuinen viehätys. Ne ovat upeita valintoja. Mistä pidit eniten New Yorkissa? Energia on vertaansa vailla. Rakastin kävellä Times Squarella. Se on elinvoimainen ja täynnä elämää. Olen samaa mieltä. New York on kuin elokuvakohtaus, joka herää eloon. Entä Chicago?
Chicagossa on upea arkkitehtuuri. Olin hämmästynyt taivaanrannasta. Näkymä Willis Towerista on henkeäs alpaava. Menitkö ylös? Kyllä tein. Lasireunalla seisominen oli jännittävää ja kauhistuttavaa samaan aikaan. Kuulostaa melkoiselta kokemukselta. Entä Lontoo? Lontoolla on rikas historia. Nautin vierailusta Lontoon Towerissa ja kruununjalokivien katselemisesta. Nuo jalokivet ovat upeita. Onnistutko näkemään myös Buckinghamin palatsin? Kyllä tein. Kaartin vaihdon todistaminen oli kuin astuisi satuun. Kuinka kiehtovaa! Jokaisella kaupungilla on omat tarinansa jaettavaksi. Itse asiassa, ja uskon, että ruoalla on suuri rooli myös näissä kokemuksissa. Hyvin totta. Mikä oli suosikkiruokasi New Yorkissa? Minun on sanottava New Yorkin tyylinen pizza. Se on yksinkertaisesti vastustamaton. Pizzaa! Klassinen valinta. Entä Chicago? Chicagon syvälautaspizza on legendaarinen. Se on enemmän kuin piirakkaa. Voin kuvitella, ja Lontoossa on niin monipuolinen keittiö. Mitä yritit siellä? Nautin perinteisestä fish and chipsistä. Se oli herkullista ja lohdullista. Minun on lisättävä nämä kaupungit matkalistalleni. Kiitos, että jaoit kokemuksiasi. Oppitunti 13. Rantamuistot. Mikä kaunis päivä. Olen iloinen voidessani olla rannalla. Todellakin. Se on täydellinen ympäristö vangita kaikki kauniit hetket, joita meillä täällä on. Olen täysin samaa mieltä. Miten meidän pitäisi dokumentoida päivämme? Ehdotan ottaa paljon valokuvia. Kuva on 1000 sanan arvoinen, loppujen lopuksi. Ehdottomasti. Voisimme luoda hauskan valokuva-albumin tälle matkalle. Kuulostaa ihastuttavalta. Ehkä voimme jopa ottaa kuvia pelatessamme aalloissa. Voin jo kuvitella meidän nauravan, kun aallot törmäävät jalkojemme yli. Kyllä, näitä vilpittömiä hetkiä on niin hauskaa katsoa myöhemmin. Meidän pitäisi myös yrittää vangita auringonlasku. Värit ovat upeita. Hieno idea. Auringonlaskun kuva lisää romanttisen kosketuksen albumiimme. Otan kameran mukaan varmistaakseni, että saamme parhaat kuvat. Ihanaa! Otan myös pienen videokameran. Voimme kuvata seikkailujamme. Kuinka jännittävää! Ehkä voimme kuvata yrityksemme rakentaa hiekkalinna. Voi kyllä. Katsotaan, pystymmekö luomaan jotain palkinnon arvoista. Uskon, että voimme. Ja sitten voisimme dokumentoida mestariteoksemme väistämättömän romahtamisen. Siitä tulee melkoinen spektaakkeli. Nauru taattu. Näyttää siltä, että meillä on täydellinen suunnitelma rantapäiväämme varten. En malta odottaa, että pääsen vangitsemaan nämä erityiset hetket yhdessä. Nyt on päivä täynnä iloa, naurua ja pysyviä muistoja. Oppitunti 14. Kallis auton korjaus. Vein äskettäin vintage-autoni kauppaan. Kuinka jännittävää. Näillä klassisilla autoilla on usein upeita tarinoita.
Todellakin. Mutta he sanoivat, että tarvittavat osat olivat kalliita ja työvoimavaltaisia. Se kuulostaa melko turhauttavalta. Millaisista osista keskustelemme? Moottorin komponentteja oli vaikea löytää, ja ne ovat melko kalliita. Ymmärrän. Vanhat autot vaativat usein harvinaisia osia, eikö niin? Kyllä. En koskaan tajunnut, kuinka haastavaa sen palauttaminen olisi. Palauttaminen voi varmasti olla rakkauden työtä. Harkitsetko eteenpäin siirtymistä sen kanssa? Minua houkuttelee, mutta kustannukset kasvavat jatkuvasti. Oletko ajatellut osien hankkimista verkosta? Tein, mutta olen huolissani näiden osien laadusta. Se on pätevä huolenaihe. Laatu on elintärkeää vintage-restauroinnissa. Nimenomaan. Haluan säilyttää auton eheyden. Voit myös ottaa yhteyttä paikallisiin harrastajiin neuvoja varten. Se on erinomainen pointti. Heillä voi olla arvokkaita oivalluksia ja kontakteja. Ja voit mahdollisesti löytää osia parempaan hintaan niiden kautta. Kuulostaa lupaavalta. Aion ehdottomasti tutkia tätä vaihtoehtoa. Sinun pitäisi. Se voi johtaa uskomattomiin löytöihin. Ehkä voisin jopa vaihtaa osia muiden harrastajien kanssa. Kaupankäynti voi olla loistava tapa säästää rahaa ja luoda yhteyksiä. Pidän tuon äänestä. Se tekee korjauksesta yhteisön ponnistuksen. Nimenomaan. Se lisäisi lisäarvoa koko kokemukselle. Kiitos kannustuksesta. Tunnen itseni optimistisemmaksi. Oppitunti 15. Näkökulmia hoitotyöhön. On mielenkiintoista, kuinka ammatit kehittyvät ajan myötä, eikö olekin? Ehdottomasti. Jotkut urat tuntuivat aikoinaan vähemmän lupaavilta, kuten hoitotyö. Kyllä, varsinkin aikaisempina vuosikymmeninä. Ainoat kunnioitettavat sairaanhoitajat olivat usein kokeneita. Nimenomaan. Monet ihmiset eivät pitäneet hoitotyötä alun perin laillisena ammattina. Sitä pidettiin usein roolina ensisijaisesti naisille, joilla ei ole korkeakoulutusta. Hyvin totta. Hoitotyössä vaadittava omistautuminen on kuitenkin valtava. Se varmasti on. Sairaanhoitajien kehittämät taidot ovat ratkaisevan tärkeitä, mutta ne jätettiin huomiotta monien vuosien ajan. Nykyään hoitotyö tunnustetaan elintärkeäksi ammattiksi, joka ansaitsee kunnioituksen. Kyllä. Pandemia korosti erityisesti sairaanhoitajien merkitystä. Ehdottomasti. He työskentelivät väsymättä vaarantaen oman terveytensä. On kiehtovaa, kuinka käsitykset voivat muuttua ajan ja olosuhteiden myötä. Todellakin. Nyt, hoitotyön ohjelmat ovat tiukkoja ja arvostettuja. Ne vaativat varmasti laajaa koulutusta. Mikä mielestäsi on aiheuttanut tämän muutoksen? Uskon, että terveydenhuollon ammattilaisten panoksen tunnustaminen on lisääntynyt. Se on täysin järkevää. Yhteiskunta on alkanut arvostaa myötätuntoa ja taitoa tasapuolisesti. Kyllä, ja medialla on myös merkittävä rooli julkisen käsityksen muokkaamisessa. Televisio-ohjelmat ja elokuvat ovat kuvanneet hoitotyötä paljon positiivisemmassa valossa. Olen samaa mieltä. Tämä voi innostaa uusia sukupolvia pitämään hoitotyötä urana.
Toivottavasti menneisyyden leima hiipuu edelleen. Se on toivoa. Jokaisella ammatilla on haasteensa, mutta niitä kaikkia voidaan kunnioittaa. Hyvin sanottu. Täällä juhlitaan sairaanhoitajien kovaa työtä ja omistautumista kaikkialla. Oppitunti 16. Projektin laajuus ja yksityiskohdat. On jännittävää keskustella tämän hankkeen laajuudesta, eikö olekin? Ehdottomasti. On niin monia mahdollisuuksia tutkia. Käydään läpi yksityiskohdat. Mistä meidän pitäisi aloittaa? Ehdotan aloittaa tavoitteista. He loivat perustan. Se on loistava idea. Selkeät tavoitteet pitävät joukkueen keskittyneenä. Todellakin. Mitkä ovat ajatuksesi ensisijaisesta tavoitteesta? Uskon, että asiakkaiden sitoutumisen lisäämisen tulisi olla pääpainopisteemme. Se on arvokas tavoite. Sitoutuneet asiakkaat ovat kasvun kannalta välttämättömiä. Nimenomaan. Entä aikajana? Realistinen aikataulu on ratkaisevan tärkeä. Se pitää kaiken raiteillaan. Totta. Meidän on varmistettava, että jaamme aikaa viisaasti. Harkitaanko myös mahdollisia haasteita? Varmasti. Haasteiden varhainen tunnistaminen voi säästää aikaa myöhemmin. Olen samaa mieltä. Mitä haasteita ennakoit? Ehkä resurssirajoitukset tai odottamattomat markkinamuutokset. Ne ovat päteviä huolenaiheita. Mihin toimenpiteisiin meidän pitäisi ryhtyä? Ehdotan säännöllisiä tarkastuksia ongelmien ratkaisemiseksi nopeasti. Kuulostaa tehokkaalta. Viestintä on elintärkeää menestyksen kannalta. Kyllä, se edistää tiimityötä ja yhteistyötä. Tiimityöstä puheen ollen, kuinka monta tiimin jäsentä otamme mukaan? Ehdotan monipuolista tiimiä tuomaan esiin erilaisia näkökulmia. Monimuotoisuus johtaa usein innovatiivisiin ratkaisuihin, eikö niin? Nimenomaan. Erilaiset näkökulmat voivat herättää luovuutta. Entä budjettinäkökohdat? Meidän on laadittava realistinen talousarvio. Taloudellinen selkeys on avainasemassa. Ehdottomasti. Hyvin suunniteltu budjetti estää liialliset menot. Sisältäänkö vararahastot odottamattomiin kuluihin? Se on erinomainen idea. Joustavuus on välttämätöntä kaikissa projekteissa. Olen luottavainen tähän suunnitelmaan. Olemme pohtineet monia näkökohtia. Todellakin. Tällä projektilla on suuri menestyspotentiaali. Odotan innolla, että pääsen esittelemään tämän joukkueelle. Niin minäkin. Varmistamme, että valmistaudumme perusteellisesti. Vakaalla suunnitelmalla olemme varmasti vaikuttaneet. Oppitunti 17. Kielenoppimishuolien voittaminen. Olen usein huolissani kielitaidostani. Et ole yksin. Monet oppijat kokevat samoin. Sujuva kommunikointi voi olla pelottavaa. Kyllä, mutta johdonmukaisuudella on todella merkitystä. Kuinka pysyt johdonmukaisena käytännössäsi? Asetin pieniä päivittäisiä tavoitteita. Se pitää minut motivoituneena. Tämä on fiksu lähestymistapa.
Tavoittelen usein liian korkealle ja lannistun. On tärkeää juhlia pieniä voittoja. Ne yhdistyvät. Siinä on järkeä. Minun pitäisi keskittyä enemmän edistymiseen kuin täydellisyyteen. Nimenomaan. Kielen oppiminen on matka, ei kilpailu. Joskus pelkään tehdä virheitä puhuessani. Virheet ovat luonnollinen osa oppimista. Ne auttavat sinua parantamaan. Olet oikeassa. Minun on omaksuttava virheitäni enemmän. Ajattele niitä askelkivinä. Jokainen virhe tuo sinut lähemmäksi sujuvuutta. Pidän tosta perspektiivistä. Kuinka harjoitat puhumista? Yritän löytää kielikumppaneita. Keskustelu on korvaamatonta. Kuulostaa tehokkaalta. Minunkin pitäisi etsiä kumppaneita. Ja älä unohda kielisovelluksia. Ne voivat olla uskomattoman hyödyllisiä. Olen kuullut niistä hyviä asioita. Kumpaa suosittelet? Nautin käyttää sellaista, joka keskittyy puhe- ja kuunteluharjoituksiin. Juuri sitä tarvitsen. Usein laiminlyön kuuntelutaitojani. Kuunteleminen on ratkaisevan tärkeää. Se auttaa sinua ymmärtämään myös erilaisia aksentteja. Kuinka onnistut harjoittelemaan johdonmukaisesti kiireisen aikataulun kanssa? Omistan vain 15 minuuttia joka päivä. Se pitää tavan hengissä. Se on hallittavissa. Yritän sisällyttää sen rutiiniini. Johdonmukaisuus on avainasemassa, jopa vähän joka päivä menee pitkälle. Näen sen. On rohkaisevaa tietää, etten tarvitse tunteja. Ehdottomasti. Jatka vain harjoittelua, niin näet parannuksen ajan myötä. Kiitos motivaatiosta. Tunnen itseni jo luottavaisemmaksi. Olen iloinen. Tukekaamme toisiamme tällä kielen oppimismatkalla. Odotan innolla edistymistämme yhdessä. Oppitunti 18. Joulun henki. Joulu on niin tärkeä loma, eikö olekin? Todellakin. Se tuo ihmiset yhteen ainutlaatuisella tavalla. Monet ihmiset pitävät koko viikon vapaata töistä ja koulusta. Kyllä. Se luo upean mahdollisuuden levätä ja juhlia. Minusta on aina mielenkiintoista, kuinka perinteet vaihtelevat kulttuurien välillä. Ehdottomasti. Eri maat juhlivat joulua eri tyyleillä. Jotkut keskittyvät perhejuhliin, kun taas toiset korostavat juhlaaterioita. Nimenomaan! Oletko koskaan kokeillut perinteistä jouluillallista toisesta maasta? Minulla on! Nautin kerran ruotsalaisesta joulusta sillien ja lihapullien kera. Kuulostaa herkulliselta. Olen aina halunnut kokea sen. Sinun pitäisi. Ruokien monipuolisuus tekee siitä vieläkin erikoisemman. Mitkä ovat suosikki lomaperinteistäsi? Nautin puun koristamisesta perheen kanssa. Se tuo kaikki yhteen. Se on ihana perinne. Puusta tulee aina keskipiste. Se todella tekee. Entä lahjojen antaminen? Lahjojen antaminen voi olla varsin mielekästä. Se osoittaa arvostusta rakkaille.
Olen samaa mieltä. Jotkut ihmiset jopa luovat henkilökohtaisia lahjoja. Ne ovat usein arvokkaimpia, ainutlaatuiset lahjat voivat kertoa tarinan. Tarinoista puheen ollen, onko sinulla suosikki joulumuisto? Kyllä! Sain kerran yllätysvierailun vanhalta ystävältä. Se oli maagista. Sen on täytynyt olla ihanaa. Yllätykset voivat tehdä lomista unohtumattomia. He voivat! Joulussa on kyse kauniiden hetkien luomisesta. Luuletko, että antamisen hengen pitäisi ulottua perheen ulkopuolelle? Ehdottomasti! Ilon jakaminen apua tarvitsevien kanssa lisää lomatunnelmaa. Ihana tunne. Monet organisaatiot järjestävät ajeluja tämän kauden aikana. Kyllä! On sydäntä lämmittävää nähdä yhteisöjen kokoontuvan. Älkäämme unohtako joulumusiikin iloa. Voi lauluja, he todella asettavat juhlallisen tunnelman kaikkialla. Voisin kuunnella niitä koko päivän. Ne herättävät sellaista lämpöä. Todellakin, jokaisessa kappaleessa on muisto, joka tekee kaudesta erityisen. Tämä on ollut ihastuttava keskustelu. Joulu on todella maaginen. Oppitunti 19. Vaiheet menestykseen. Mielestäni pienten askeleiden ottaminen on ratkaisevan tärkeää kaiken oppimisen kannalta. Ehdottomasti. Se estää tuntemasta itsensä ylikuormitetuksi. Oletko koskaan yrittänyt oppia jotain liian nopeasti? Joo, se voi olla turhauttavaa. Menetän usein motivaationi, kun asiat muuttuvat liian monimutkaisiksi. Nimenomaan. Olen oppinut, että kärsivällisyys on hyve oppimisprosessissa. Se todella on. Keskittyminen yhteen konseptiin kerrallaan helpottaa kaiken ymmärtämistä. Mitä strategioita käytät varmistaaksesi, että otat asiat askeleelta? Luon tarkistuslistan käsiteltävistä aiheista. Se pitää minut järjestäytyneenä ja keskittyneenä. Se on hieno idea. Joskus unohdan sen, mitä olen jo oppinut. Se on yleistä. Aikaisempien aiheiden uudelleen tarkastelu voi myös vahvistaa ymmärrystä. Kuinka pysyt motivoituneena ottamalla pienempiä askelia? Palkitsen itseni jokaisen vaiheen suorittamisen jälkeen. Se pitää asiat hauskoina. Palkinnot ovat välttämättömiä. Olen usein nauttinut herkkusta vaikean luvun päätyttyä. Se kuulostaa nautinnolliselta. Positiivinen vahvistus todella auttaa ylläpitämään innostusta. Onko sinulla mielessäsi pieniä askelia seuraavaan oppimistavoitteeseesi? Pyrin harjoittelemaan julkista puhumista. Aion aloittaa lyhyillä esityksillä. Se on tehokasta. Pienillä esityksillä aloittaminen voi lisätä itseluottamusta. Nimenomaan. Jokainen esitys toimii perustana seuraavalle. Minun pitäisi soveltaa samaa strategiaa parantaakseni kirjoitustaitojani. Se toimisi hyvin. Lyhyistä kappaleista aloittaminen voi auttaa sinua kehittämään selkeyttä. Yritän ehdottomasti sitä. Kiitos ehdotuksesta. Se on minun iloni. Yhdessä voimme oppia ja kasvaa. Olen innoissani nähdessäni, kuinka nämä pienet askeleet johtavat merkittävään edistykseen. Minäkin. Jatkuva ponnistelu kannattaa pitkällä tähtäimellä.
Ehdottomasti muistutamme toisiamme olemaan kärsivällisiä. Kyllä. Kärsivällisyys, pienet askeleet ja palkkiot ovat avaimemme menestykseen. Yhdessä valloitamme oppimistavoitteemme. Oppitunti 20. Lentomatkustamisen seikkailu. Oletko koskaan kokenut lentokonematkan jännitystä? Voi, monta kertaa. Se tuntuu seikkailulta joka kerta. Olen samaa mieltä. Yksi mielenkiintoinen näkökohta on pilvien läpi kulkeminen. Se on maagista, eikö olekin? Pilvet näyttävät pörröisiltä puuvillakarkilta. Nimenomaan. Se on yksi lempihetkistäni lennon aikana. Pilvien yläpuolella lentämisessä on jotain surrealistista. Tiesitkö, että pilvet voivat olla aivan erilaisia korkeuksissa? Kyllä, ne voivat näyttää ohuilta ja ohuilta, melkein eteerisiltä. Kävin kerran lennolla auringonlaskun aikaan. Pilvet maalattiin eloisilla väreillä. Sen on täytynyt olla henkeäs alpaavaa. Auringonlaskut lentokoneesta ovat mahtavia. Todellakin, se sai minut unohtamaan kaiken lentämisen pelon. Lentäminen voi olla pelottavaa joillekin ihmisille. Totta. Suosittelen usein häiriötekijöitä, kuten elokuvien katselua. Se on hyvä idea. Musiikki voi myös auttaa rauhoittamaan hermoja. Mikä on mielestäsi nautinnollisinta lentämisessä? Nautin odotuksesta päästä uuteen määränpäähän. Se seikkailun tunne on innostava. Pidätkö mieluummin ikkuna- tai käytäväistuimista? Rakastan ikkunapaikkoja. Näkymä on yksinkertaisesti liian hyvä unohtaa. Olen enemmän käytäväistuimen ihminen. Pidän siitä, että pystyn venyttämään jalkojani. Tämä on käytännöllinen valinta. Mukavuus on välttämätöntä etenkin pitkillä lennoilla. Ehdottomasti. Oletko koskaan kohdannut turbulenssia? Kyllä minulla on. Tuntui vuoristoratamatkalta taivaalla. Se on mielenkiintoinen tapa kuvata sitä. Se voi kuitenkin olla huolestuttavaa. Todellakin. Mutta muistutan itseäni, että lentäjiä koulutetaan noita hetkiä varten. Se on rauhoittavaa. Miehistön luottamus on elintärkeää lennon aikana. Se varmasti on. He hoitavat kaiken niin ammattitaidolla. Haluatko lentää mieluummin päivällä vai yöllä? Pidän parempana päivälennoista. Näkymät ovat nautinnollisempia. Näe sen. Yölennot voivat olla hieman salaperäisiä. Kyllä. Koskaan ei tiedä, mitä pimeydessä piilee. Jokaisella lennolla on ainutlaatuinen viehätys. Matkustaminen todella laajentaa näköalojamme.